Oikein hyvää päivää kaikille. Hetki sitten julkistettiin ensi vuoden tammikuun Ninjago Legos. Ennen kuin tämä video jatkuu, niin mä haluan puhua nopeasti tämän kanavan tulevaisuudesta. Kuten varmaan te tiedätte, viime videosta on jo aika pitkä aika, ja luultavasti sama tahti tulee jatkumaan tulevaisuudessakin. Joo, ehkä ihan näin huono tahti. Mä haluan jatkossa oikeasti panostaa videoiden laatuun, joka toivottavasti välittyy tästä videosta. Siihen, että miksi tähän mennessä ei ole tullut kauheasti videoita, ei oikeastaan mitään yhtä tiettyä syytä. Mutta nyt näitä videoita olisi tarkoitus tulla ainakin välillä. Mulla on paljon hyviä ideoita tuleville videoille, mutta ne on kaikki isoja projekteja, joiden tekemisessä tulee menemään aika kauan. Päästän nyt teidät jatkamaan tätä videota, ja muistakaa, että ensi videoon saattaa mennä taas hetki setit, joten tässä videossa mä ajattelin tehdä tierlistin niistä. Ensi vuoden alun setteihin kuuluu Dragon's Rising-settei, mutta kuten monet teistä varmasti jo tietää, myös Legacy-set tekevät paluun ensi vuonna. Pidemmittä puheitta, eiköhän aloiteta. No niin, nyt meillä on saavuttu tänne itse tierlistan puolelle, ja eikä haluta ränkkäämään. Ensimmäisenä meiltä löytyy nämä uudet spinnerit. Mulla ei ole näistä silleen kauheasti mitään sanottavaa. Ei ole mitään liian hyviä. Aika jännä, että niin nyt on pahispinnerit, että nämä pahikset tekee tässä jotain. En mä tiedä mitä nuo tekee tossa. Eikä nyt spinnitso voi tehdä, mutta nämä on silleen mun mielestä semmosia D-tier-settejä. No sitten meillä löytyy tämmönen kauhistus. Mä en oikeesti tiedä miten ne on tehnyt tähän. Tää on, no ei sille 4+ setiltä voi ottaa kauheasti mitään. Tää on helposti huonoin setti varmaan. Sitten meillä on tää uusinta versio siitä Jane. Tavallaan meillä on ollut se Jane Battle Mech Pack ja sitten meillä on ollut se Zanein tavallaan. Ja en mä tiedä, tuo robotin design on aika hieno, mutta muuten mä en tykkään kyllä niistä toisista enemmän. Mutta mulla ei ole itsellä vielä Sora-figuuria, niin ihan kiva olisi varmaan saada tää sen takia, mutta tää on sellainen niinku, en mä sano, että tää on huono setti, mutta laitetaan se siihen tää. Seuraavaksi meillä on tää Colein oma setti, eli ehkä tää Elementaali Golemi, mutta mä en tiedä, onko se sittenkään se, koska tää setin nimi on kuitenkin Colen tai Colein tehtävä mech, ja toi näyttää niinku ampuvan käsistä jotakin. Eli se on myös mahdollista, että tää olisikin vaan mech, tai sitten niinku mechin ja Elementaali Golemin yhdistelmä tai jotain tämmöstä. Sitten minifiguurit on ihan hyvät, ja mä tykkään tosta Zanein lohikäärmen muodosta. Sitten toi pahisfigugi on ihan kiva, että mua ärsyttää sikana, että tossa ei oo pupille, ja tää menee kyllä tänne B. Ei tää ihan A oo, mutta kyllä tää on semmonen, että mä voisin ostaa tän. No sitten päästään ekaan niinku oikeesti hyvään settiin, joka saattaa olla ehkä jopa paras näistä tammikuun DR-seteistä mun mielestä. Eli uusi versio Raijusta. Raiju on nyt taas kasvanut ja tässä kaudella se tulee kuulemma harjoittelemaan sen niinku ninja-taitoja sillä, että siitä tulee kunnolla yksi ninjoista. Eli virallisesti siitä tulee osa ninja-tiimiä. Tuo itse Raiju on ihan hieno ja minifiguuritkin on silleen ihan kivalta. Mulla ei mitään kauheasti niinku mielipiteet tosta Arinin tai Erinin värityksestä. Aika moni on puhunut tosta Raijun niinku leuasta, mutta ei toi mua ainakaan silleen häiritse. Sanon, että tää menee A-tieriin. No sitten seuraavana meillä on joku tällainen aika mitään sanomaton Jane-auto. Tossa on ihan hienosti käytetty tommoista jotain lohikäärmeen päätä tossa edessä. En tiedä kuinka hyvin se näkyy tässä, mutta ootte varmaan nähnyt sen. Tässä on mun mielestä kyllä ihan jees tää minifiguurin valikoima. Mutta itse auto on vähän tylsä, ei toi silleen kauheasti ole mitenkään uniikki tai semmonen. Kyllä tää menee tänne C-tieriin. No sitten meillä on tää ihan karsee sekamelska. Mä en tiedä mitä tässä on niinku tehty. Tässä on joku helikopteri, moottoripyörä ja sitten tommonen ihan ruma tommonen joku viidakko homma. Tässäkin on niinku ihan ok figuurit, mutta ainakin tosta saa ton Jane lohikäärmen muodon, joka toivottavasti tulee sitten jossain lehdessä, koska mä en oo tätä ostamasta ihan karsea mun mielestä. Kertooko kommenteissa mitä mieltä te ootte tästä, mutta kyllä tää silleen, vaikka tää on ruma, niin on tää silleen figujen kannalta kärrää tätä settiä aika paljon. Ja ei noin yksittäiset rakennelmat on niin pahoja. Esimerkiksi toi helikopteri on ihan hieno. No sitten meillä on tää elämän lohikäärme. No kyllä mä sanoisin, että tää on paras näistä tän tammikuun DR-seteistä. Mä tykkään silleen aika paljon miltä toi lohikäärme näyttää. Tässä on silleen ihan okei tää minifiguurivalikoimakin. Että toi lohikäärme on ihan siistiä. Jotkut on valittanut noista siivistä, mutta kyllä mä silleen tykkään noista. Kyllä mä sanoisin, että tää menee tänne A-tieriin. No niin, sitten seuraavana helposti tän aallon paras se. Meillä on seuraavana tää tuleva Polybag, eli uusinta siitä josta ihan sikarumasta Colein auto Polybagista. Ja tää on silleen ihan siisti, no ihan kiva saada toi Cole silleen jossain halvassa setissä, mutta no se tulee tässä tulevassa setissä kyllä myös, joten kyllä mä sanoisin, että tää on joku tommonen B-tierin tonne päätyy. Eli tässä meillä on tää joku ninjojen display.
Eli Ninja-hahmo kollaasi 15-vuotisjuhlamalli, jos otetaan tarkka nimi. Ja tää on oikeesti heti S-tieriin menevä setti. Tää on oikeesti niin hyvä niinku hintalaatusuhde. Tuo Legon sivuilla 45 euroa silleen, se olisi mun mielestä jopa hyvä niinku hinta tästä setistä. Mut Suomessa tulee olemaan varmaan vähän se halvempi, ehkä 40. Mutta tästä tulee siis melkein kaikki näistä uusista niinku Legacy Ninjoista. Plus siinä tulee sitten Wuu ja sitten toi Samurai X Ninja. Eli toi lähtee kyllä itellä heti ostaa. Ihan hieno toi rakennelmakin silleen, toi on kai sen temppelin portti. No sitten meillä on jäljellä täällä vaan pelkkää kultaa, eli tää menee taas tänne eteen. Tässä meillä on 4 aseseppää, eli tää joku Kain perheen Blacksmith siitä pilotti niinku jaksojen ekasta kohtauksesta. Ja tää on, mitä mä nyt sanoisin, tää on oikeesti melkein täydellinen setti. Tää on niin hieno tästä ulkopuolelta, ja nämä figuuritkin on ihan sika hyvät. Että ei mua oikeesti, mä en pysty kauheasti niinku kuvailla tätä, mutta tää on vaan niin hyvä. Tää on käytetty niin paljon aikaa, ja mä arvostan tosi paljon sitä, niinku, mikä on yksi niistä uusimmista Ninjagon niinku settidesignerista, joka teki tän, joka on tehnyt näitä muitakin. No sitten meillä olisi vähän erikoinen Lego-setti, eli uusi Lloydin titaani-robotti. Nämä muut on sille ekoilta kausilta tai piloteista, mutta se tää on vähän erikoinen. Koska tämähän on siis tokaan sarjan setti uutena, mutta ei se siis niinku sitä muuta, että tää ei olisi hieno. Mä tiedän, että kaikilla tosi monella laittaisi se varmaan tähän näin tässä vaiheessa, mutta mä teen sellaisenkin tempun, että mä laitan se tähän väliin. Koska toi on superhieno, mutta tuo on niinku ton hintaiseksi 150 euroa Legon sivuille, varmaan kuin 120 Suomessa. Niin vaan 2 minifiguuria on vähän silleen meh. Muuten toi on tosi hyvä. Ja no sitten meiltä löytyy tietenkin tää paras setti, eli tää joku vanha kaupunki tai Old Town, mitä sen haluaa sanoa. Ja tää on siis täyttä kultaa oikeesti. Oh my god! Wow! Tässä on niin hyvä minifiguurivalikoima, mä en tiedä miten ne on saanut tehty niin hyvän siitä. Ja tää maksaa siis 330 euroa Legon sivuilla. Mutta tää on täyttä kultaa. En tiedä ostanko milloin, mutta kyllä mä nyt joskus tämän ainakin aion hankkia. Ainoa mikä mua vähän tässä silleen, no en tiedä mättää, mutta ei ole niinku silleen yhtenäistä rakennelmaa, tai toi on tommonen niinku ympyrä tai semmonen, että noin rakennukset voi tolleen laittaa, tai sitten niinku semmoiseen pitkään janaan vierekkäin. Et mä olisin tykännyt enemmän, että olisi ollut tyyli joku baseplate tai jotain, mutta on se tolleenkin ihan hieno ja voi se itse sitten säätää jotain alle. No, tässä tää tier list nyt näyttäisi olevan. Kertokaa teidän mielipiteet tästä kommenteissa, ootteko te samaa mieltä munkaan, ja eikä tässä muuta. Me nähdään seuraavan videon parissa. Silloin, milloin se nyt sitten tuleekaan. Se olisi moikka moi!